Hei, oikein lämpimästi tervetuloa tänne webinaariin, kuinka saan metsälleni Evercover-sertifikaatin. Mun nimi on Eeva Huttunen ja mä vastaan Metsän jatkuvan kasvatuksen yhdistys Silva ry:n viestinnästä. Ja Silva on toinen tämän tapahtuman järjestäjistä ja me avataan tämä ohjelma ensin Silvan avaussanoilla. Puheenjohtaja Jarkko Lehtopelto puhuu ensimmäisenä. Sen jälkeen käydään läpi, mitä Evercover-sertifikaatti vaatii ja miten siihen pääsee mukaan. Ja puhujana on tämän Certia hallinnoivan yhdistyksen Association for Ecological Forestry Certification AEFC ry:n puheenjohtaja Saija Kuusela. Ja sen jälkeen me otetaan vielä metsänomistajan kommenttipuheenvuoro Juuso Joonalta. Ja tämän jälkeen on vuorossa keskustelua ja tilaisuus päättyy. Ja nyt mä heitän puheenvuoron Jarkko Lehtopellolle. Ole hyvä, Jarkko. Joo, kiitos paljon ja tervetuloa minunkin puolesta tähän tosi tärkeäseen ja hyvin ajankohtaiseen webinaariin. On suorastaan niin kuin ilo, että tällaiset asiat, kun mä mietin jatkuvan kasvatuksen edistämästä, niin tämmöiset konkreettiset loikat, mitä tämä sertifikaatti nyt edustaa, niin näistä on tosi ilo olla tällaisia webinaareja avaamassa ja kertomassa lyhyesti ensin Silvasta. Hienoa, että olette mukana. Hyvä. Joo, tässä on lyhyesti, mä en kaikki osaa hyvin lukea, niin en käy näitä ihan kaikkia kohtia läpi, mutta tässä on lyhyesti kerrottu, että mistä Silvassa on kysymys. Ja vuodesta 2018 lähtien on toimittu ja aihehan on tosi, sanotaan, tärkeämpi ja painavampi päivältä, ja sen takia tuntuu, että tässä on niin kuin, jotenkin tuntuu, että tämä historia, vaikka se on lyhyt, niin tuntuu, että on tosi paljon tässä kaikkea hyvää ilmassa ja paljon tekemistä. Ja meillä metsänomistajat on tässä kaiken toiminnan ihan keskeisin kohderyhmä. Näin voidaan sanoa, että vaikka tehdään toimintaa niin kuin muidenkin toimijoiden kanssa, oppilaitosten, tutkimuslaitosten, muiden toimijoiden ja hankkeiden kautta hyvin monenlaisten toimijoiden kanssa, niin metsänomistajat on kuitenkin se, kenelle tätä eniten tehdään, näin voidaan sanoa. Ja siinäkin mielessä tämä webinaari on juuri sitä meidän ihan ydintekemistä, mitä me ollaan tekemässä. No, siinä onkin tapahtumat mainittu ja mainitsin myös noista hankkeista, että hanketoiminta on meidän kaltaiselle yhdistykselle tosi tärkeää ja siinä tapahtuu paljon, on paljon mahdollisuuksia ja siinä tehdään erilaisia liittolaisuuksia erilaisten toimijoiden kanssa ja tavallaan yritetään hakea sitä kautta paitsi niin kuin toimintaa, niin kuin vaikuttavuutta, niin sitten myöskin niin kuin lisätä toiminnan laajuutta, että siinä on molemmat mukana. Tällä hetkellä meillä on tärkeimpänä Koneensäätiön rahoittama hanke Tieto ja toimintaa metsänomistaja, joka keskittyy vertaisoppimiseen, sen toimintamallin kehittämiseen, ja siinä on tämmöinen metsäkumppanit sitten verkosto rakentuu samalla. Ja nyt sitten tietysti viimeisimpänä tosi isona juttuna, mitä tehdään, niin on tämä sertifikaatti. Ja sen verran haluan tuossa sanoa, että ennen kuin mennään vielä lyhyesti tuossa lisää, mitä me tehdään, niin tärkeä juttu on se, että jos yhtään koette tämän jatkuvan kasvatuksen tärkeäksi, niin meillä on 3 tapaa lähteä mukaan. Että kaikki matalin kynnys on tilata ilmainen uutiskirje tuolta meidän verkkosivulta. Tai sitten mainitsin metsäkumppaneista, niin siellä esitellään niitä, että jos tuntuu siltä, että voisi lähteä tällaiseen vertaisyhteisöön mukaan muutaman 10 hengen porukkaan, niin se on mahdollista tai sitten liittyä jäseneksi. Kaikki tämä on mahdollista ja toivotan kyllä lämpimästi tervetulleeksi kaikki aiheesta kiinnostuneet. Sitten seuraava. Tässä on sitten lyhyesti kerrottu se, että mitä kaikkia me tehdään. Että meillä on yhteistyötä, tai meidän toiminta edellyttää yhteistyötä monenlaisten toimijoiden kanssa. Tuossa on joitain lueteltu, että se liittyy tavallaan hankeyhteistyöhön tai sitten muuhun tekemiseen yhdessä. Ja sitten ollaan järjestetty erilaisia tapahtumia, metsäretkiksi me niitä kutsutaan aika usein, tai sitten saattaa liittyä jonkunlainen verkkokoulutus, muun muassa sitten Kurun metsäkoulussa tuolla Tredun kanssa. Ja näitä erilaisia oppimisen paikkoja, eli näitä metsäretkiä ja webinaareja me ollaan pidetty tänäkin vuonna varsin paljon. Aika suurelta osin osan Koneensäätiön hankkeeseen liittyen, mutta sitten muutenkin. Ja nämä on sellaisia paikkoja, mitkä on pääsääntöisesti täysin maksuttomia ja niihin voi lähteä mukaan. Kannattaa seurata. Metsässä oppii tosi hyvin, kun lähtee sinne mukaan. Siellä on meidän omia asiantuntijoita ja kumppaneiden asiantuntijoita aina paikalla.
Sitten vaikuttamistyötä me tehdään, ollaan annettu erilaisia lausuntoja ministeriöille ja muualle ja oltu sitten eduskunnassa ja erilaisissa paikoissa, missä kysytään meidän mielipidettä ja näkemyksiä siihen, miten toimintaa kannattaisi metsissä kehittää. Ja sitten ylipäätänsä tiedon jakaminen, viestintä on meille tosi tärkeä juttu, että tuossa on noita kanavia lueteltu ja uutiskirja, mistä tuossa mainitsinkin, niin se kannattaa vähintään teidän tilata, jos mä tällaisen myyntipuheen tähän vielä loppuun voisin kertoa. Mutta tosi hienoa, että olette mukana ja tällainen vielä ehkä luonteeltaan tällainen eteenpäin kurkottaminen, että on tosi innostavaa ja motivoivaa, ja tämä seuraava, eli sertifikaatti edustaa sitä, mitä suuremmissa määrin. Ja heitän tästä pallon nyt sitten Kuuselan Saijalle, eli AEFC:n puheenjohtajalle, ja aiheena on EverCover-sertifikaatti. Ole hyvä, Saija. Kiitos paljon. Mä oon tosiaan Kuuselan Saija ja toimin puheenjohtajana tässä AEFC-yhdistyksessä, joka tehtävä on tätä EverCover-sertifikaattia hallinnoida ja kehittää. Ja paikalla on myös Samu Markus Pyykkö, joka on meidän työntekijä tässä samassa yhdistyksessä ja ollut tässä hyvin aktiivisesti tätä sertifikaattia kehittämässä ja osaa myös vastailla kysymyksiin, niin yhdessä ollaan sitten siinä vaiheessa estradilla. Ja sitten ei tuo nappi toimi, mutta toimisikos joku muu nappi? Noin. Eli mennään ensiksi ihan lyhyesti tähän, että miksi ylipäätään tarvitaan uusi metsäsertifikaatti. Ja tehdään ihan nopea katsaus tieteelliseen tutkimustietoon. Tämä on ylipäätään meidän sertifikaatin pohjalla oleva idea, että yritetään nojata mahdollisimman paljon tieteeseen. Sitten etsitään taas nappia. Toi se on. Muutamia perusteluja. Kaikille varmaan aika tuttu asia on, että metsien monimuotoisuus laskee, eli luontokato etenee. Myös meillä täällä Suomessa. Tässä on muutama esimerkki aika tuoreesta tutkimustuloksesta. Vanha kollegani Suomen ympäristökeskuksesta on katsonut aika pitkää aikasarjaa eteläisen Suomen lintutiheyksistä ja nähdään nuo keltaisella melko järkyttävät prosenttiluvut, että miten paljon tätä vähenemistä on tapahtunut. Ja paikkalintujen osalta sitten vielä jyrkemmin on tiheydet vähentynyt. Ja tämä tarkoittaa ihan, että lintupareja on meillä tuolla maastossa koko ajan vähemmän ja vähemmän. Ja tämä on mallinnustyö, eli näitä trendejä on sitten mallinnettu, niin avohakkuut, nimenomaan kumulatiiviset avohakkuut, eli se, että vuosi toisensa jälkeen siellä maisemassa se avohakkuupinta-ala kasvaa, ja sitten lämpenevät kesät, niin yhdessä selittävät näitä trendejä aika hyvin. Ja tämä on nyt vain yksi lajiesimerkki. Paljon muita lajiryhmiä on myös. No, toinen hyvin tuttu uutinen ja aika tuore uutinen, että metsät on muuttuneet meillä Suomessa hiilen lähteeksi, vaikka niiden tulisi olla nieluja. Ja tässä on varsinaisesti tästä tutkimuksesta, mikä Luonnonvarakeskuksessa on tehty, niin muutama nosto. Eli nimenomaan on kyse tästä metsien maaperän hiilivarastosta, mikä selkeästi vähenee ja se vaikutus on avohakkuun jälkeen useita vuosikymmeniä. Ja samantyyppisiä tuloksia on siis löydetty muistakin Pohjoismaista ja Kanadasta. Ja tämä on toki aika merkittävää ja hyvin huolestuttavaa meidän ilmastotavoitteiden kannalta. No, kans paljon uutisoitu on tämä vesistöjen tummeneminen tai vesien ruskeaksi muuttuminen. Eli tämä on ihan avohakkuupohjaiseen metsänhoitoon pohjautuva ilmiö. Eli tulee lisää ravinnevalumia vesiin ja tosiaan nämä pintavedet tummenee. Etenkin näistä suometsistä, eli turvepohjaisista metsistä, ja tämä tulee tietenkin ojien kautta. Ja ihan tuolla, mulla on torppa Jaalassa, niin ihan siellä Jaalan kirkkaat vesistöt on kärsineet tästä aivan samasta ongelmasta.
Ja tässä on toinen Suomen ympäristökeskuksen tutkija, joka on todennut, että jatkuva metsänkasvatus voi helpottaa tässä tilannetta. No niin, mennäänpä takaisinpäin vähän. Nappi on löytynyt ja eteenpäin mennään kovaa vauhtia. No, toki sitten on paljon muuta myös, mikä kärsii avohakkuista, ja puhutaan tällaista muista kuin puuntuotannollisista arvoista, tai sitten puhutaan metsien monikäyttöarvoista. Tässä on yksi suht tuore tutkimustulos Virosta, jossa todetaan, että avohakkuut on niin kuin suurin tällainen häiriötekijä vaikkapa mustikan poiminnalle, ja erityisesti tällaiset julkiset metsät tai valtionomisteiset metsät, jossa on jatkuva kasvatus metsänhoitotyylinä, niin olivat marjanpoimijoiden suosiossa. Ja tämä nyt on ilmeistä kyllä varmasti myös Suomessa ja muissa maissa. Ja tässä tietysti sille yksi syy, että tuo maaperä voi näyttää pahimmiltaan tältä, ja tässä menetetään niin kuin laajalta alueelta kokonainen metsämaisema. Ja aletaan puhua jo sellaisista hyvin tunteikkaista asioista, kuten ikään kuin lapsuuden metsistä tai jostakin sellaisista, mihin on kiinnittynyt paljon tunnearvoa meillä, ja jopa mielenterveys heilahtelee, kun nämä sitten kadotetaan, ja tavallaan se sama metsä siihen ei koskaan enää palaudu. Niin se tuntuu meistä monista todella rajulta. No sitten näitä ratkaisuja, niin tämä tutkimus tulee tuolta Jyväskylän yliopiston suunnilta. He on useammassakin tutkimusjulkaisuissa tarkastellut tällaista monikäyttöisyyden multifunctionality-termiä, että jos yritetään tavoitella siellä metsämaisemassa tällaista monikäyttöisyyttä, eli on monia erilaisia hyötyjä sillä metsällä ja tavoitteita sillä metsän kasvatuksella, niin jatkuvan kasvatuksen tulisi olla se päämenetelmä siellä maisematasolla. Eli sitä pitäisi lisätä siis nykyisestä pinta-alastaan huomattavasti. He ei ole siis myöskään jaksollista kasvatusta kokonaan lyttäämässä, mutta tuo viimeinen virke tuolta sanoo, että pitäisi sitä hyvin huolellisesti suunnitellen sitten laittaa sinne ikään kuin jatkuvan kasvatuksen päämenetelmän seassa käyttää. Ja sitten ihan tämä aidon kestävyyden tai ylipäätään kestävän metsätalouden termi, niin itse jotenkin koen, että siihen nykyään pakko laittaa tällaisia määreitä eteen, että mitä tässä tavoitellaan. Että kaikki puhuu kestävyydestä, ja silti mun mielestä niin kuin nämä kaksi teesiä ei aina toteudu nykyään. Eli mun mielestä metsänomistajan tulisi saada korkeampi hinta siitä hyvälaatuisesta puusta, mikä tuotetaan kestävästi. Ja tässä puhutaan nimenomaan tästä aidosta kestävyydestä, eikä sellaisesta viherpesukestävyydestä. Ja samoin ne yritykset, jotka käyttää nimenomaan tällaista aidosti kestävästi tuotettua puuta, niin heidän pitäisi pystyä erottumaan joukosta ja tulla ikään kuin esiin sillä, että tämä on nyt se investointi, mikä me tähän tehdään yrityksenä. Eli me ehdotetaan ratkaisuksi meidän uutta sertifikaattia, joka on tosiaan nimeltään Evercover, ja tämä on ihan tällainen trademark, jota aiomme käyttää. Emme puhu paljonkaan tuosta meidän yhdistyksestä, vaan halutaan puhua Evercoverista. Ja itse nimitän sitä maailman ensimmäiseksi suurten markkinoiden metsäsertifikaatiksi, joka pohjaa jatkuvaan kasvatukseen ja lisäksi takaa parhaiten monimuotoisuuden säilymisen näistä markkinoilla olevista vaihtoehdoista. Ennen kuin mennään tuon sertifikaatin yksityiskohtiin, niin ihan lyhyt yksi dia vaan meidän tästä yhdistyksestä. Ollaan siis tuoreempi yhdistys paljonkin kuin Silva, eli ollaan 23 perustettu ja voittoa tavoittelematon yhdistys, eli yritämme pysyä pystyssä ja hallinnoida sertifikaattia ja saada sitä laajenemaan
globaalisti, mutta muuta voittoa ei ole tavoiteltavissa tässä kohtaa eikä tulla tavoittelemaan. Olen tosiaan puheenjohtajana 6-jäsenisessä hallituksessa. Meitä on siellä Suomesta, Ruotsista ja Virosta ja on ollut alun perinkin koko ajan tekemässä tätä yhteistyötä näistä 3 maasta. Ja kaikkiin näihin maihin on nyt tulossa myös kansallinen versio tästä metsänhoidon standardista. Ja toimistomme on Tampereella. Siellä tällä hetkellä on Samu ja sitten meidän toiminnanjohtajamme Niina nyt tällä hetkellä, ja katsotaan, jos saadaan vielä sitten lisää porukkaa jossain vaiheessa toimistoon. Ja tosiaan halutaan ylläpitää ja kehittää tätä sertifikaattia. Ja vielä sellainen yksityiskohta, että yritetään olla aika kevyt organisaatio, ei olla tällainen monikamarinen, monimutkainen järjestelmä, vaan tästä globaalin standardin sisällöstä niin päättävät yhdistyksen jäsenet aina vuosikokouksessa. Eli sillä tavalla hallinnoidaan standardin sisältöä ja jäseneksi voi hakea ja sitten suosituksesta sinne myös sitten pääsee jäseneksi. Mutta käydään tarkemmin näitä kriteereitä läpi, ja ensimmäinen ja tärkein on tietenkin tämä, että kaikki metsänhoito tällä sertifikaatilla perustuu jatkuvaan kasvatukseen. Ja se tarkoittaa että meillä, että tällaisia 0,1 hehtaarin aukkoja, 0,1 niitä kutsutaan kotoisasti, niin ne on sallittuja ja niitä saa olla maksimissaan 3 kappaletta hehtaarilla. Ja tämä on tällainen perussapluuna, jota noudatetaan niissä tilanteissa, kun kaikki on ikään kuin hyvin. Ja sitten jos ollaan poikkeustapauksissa, esimerkiksi aika paljon varmasti tulee olemaan metsiä, jotka on siirtymävaiheessa jaksollisesta kasvatuksesta ja saattavat vaatia jotakin muuta käsittelyä siihen ikään kuin siirtymävaiheeseen, niin tehdään tällainen siirtymävaiheen metsäsuunnitelma. Ja näissä poikkeustapauksissa myös suuremmat aukot voi olla sallittuja. Tai sitten monimuotoisuuden ylläpidon vuoksi, mikä voisi olla esimerkiksi joku metsälaitumen ylläpito, joka saa olla harvemmassa asennossa, niin voisi olla ehkä tällainen esimerkki. Eli vaan poikkeustapauksissa kuitenkin. Ja tämä on koko standardin ydinasia ja ajatus siitä, että tällä me luodaan sitä peitteisyyttä, mitä metsälajit tarvitsee ja mitä meidän maaperähiili tarvitsee ja mitä meidän vesistöt tarvitsee, ilmasto ja ihmisten hyvinvointi tarvitsee. Kun puhutaan jatkuvasta kasvatuksesta, niin luontainen uudistuminen on toki silloin aina se, mihinkä nojataan, eli taimiainesta säästetään ja sieltä sitten uusi puusukupolvi kasvaa ja aina kun mahdollista, niin tähän nojaudutaan. Ja vesistöille tärkeä suoja on siinä, että ojitus tai ojaverkoston ylläpito ei yleisesti ottaen ole sallittua. Siinä on poikkeuksena sellaiset tietenkin tapahtumat, jossa jokin oja on pakko pitää auki siksi, että vaikkapa naapurin maat vettyisivät tai tie vettyisi tai joku muu rakennettu alue vettyisi. Eli tällaiset poikkeukset on toki sallittua, mutta muutoin niin mennään ilman ojitusta. Sekä uudisojitus että kunnostusojitus on siis pääsääntöisesti kielletty. Samoin kemikaalien ja lannoitteiden käyttö. Siellä on tiettyjä poikkeuksia, jotka on niin kuin perusteltuja ja niitä voidaan vaikka kysymyksissä käydä läpi, jos olette kiinnostuneita. Koko tämä meidän globaali standardi muuten löytyy jo meidän nettisivuilta. Se on sieltä ladattavissa ja tutkittavissa. Siellä on sekä tämä metsänhoidon osio että sitten tämä ikään kuin jalostusketjun standardointi ja ryhmäsertifikaatin hallinnointiosio. Me katsotaan, että jos on yhden puulajin tasaikäistä metsää, niin niitä voi ihan oikeasti kutsua plantaaseiksi, ja ne ei ole sellaisenaan tervetulleita meidän sertifikaattiin, vaan ne tarvitsee nimenomaan tämän siirtymävaiheen metsäsuunnitelman, Transition Management Plan englanniksi. Ja sitten toki ne voidaan hyväksyä mukaan.
mutta tahdotaan siis sekapuustoisuutta ylläpitää ja kriteeristössä on, että vähintään 20% lehtipuita pitäisi olla aina kuviolla löydettävissä. Ja kaikki ne olemassa olevat puulajit, jotka siellä on, niin täytyy säilyttää myös niin, että hakkuiden jälkeen niitä sieltä löytyy. No sitten muita tärkeitä luonnonhoidon elementtejä, jotka luo tätä rakennepiirteistöä, mikä on varsinkin uhanalaiselle lajistolle tärkeää, eli lahopuuta, niin aivan normaalisti jätetään säästöpuita, vähintään 20 kookasta säästöpuuta per hehtaari tai vastaava määrä kuutioina. Ja sitten pyritään luomaan lahopuun jatkumon edellytykset, eli vähintään 5 kuutiota lahopuuta per hehtaari. Jos tämä raja alittuu, niin silloin täytyy luoda lisää lahopuuta. Samalla sitten kun kaikki kuollut puu säilytetään hakkuissa, sitä suojataan siinä hakkuiden aikana ja se säilyy siellä, niin näemme, että tämä 5 kuutiota lähtee nopeasti kertymään sitten myös ylöspäin. Toihan on pieni luku vielä, mutta siinä kohtaa, jos se oikeasti siellä säilyy se kuollut puu, niin se lähtee nopeasti siitä sitten toivottavasti kertymään. No, vesistöistä on ollutkin jo puhetta, ojitusten niistä luopumisesta, mutta lisäksi tarvitaan toki suojavyöhykkeitä, ja tässä on teille mittoja, mihin ollaan päädytty tässä globaalissa standardissa. Nämähän on kaikki niitä globaalin standardin yksityiskohtia, jotka voi olla tiukempia tietyissä kansallisissa sovelluksissa, mutta nämä on nyt niitä yleislinjauksia tässä kohtaa. Eli 10–20 metriin, ja nämä on sitten käsittelemättä jääviä alueita, eli vaan todella hyvin perustellut monimuotoisuutta lisäävät toimenpiteet on sallittu. Eli pelkästään luonnonhoidon tai ennallistamisen takia näihin saa kajota, muussa tapauksessa ei, ja se on sitten standardin rikkomus. Jahas, taisin hypätä yhden taas yli. No niin, sitten tärkeä kriteeri on tämä suojeltavan metsämaan määrä, eli vähintään 10% tuottavasta metsämaasta tulee suojella. Ja kaikki HCV-kohteet, eli High Conservation Value, tällaiset korkean suojeluarvon kohteet, niin täytyy jättää käsittelyjen ulkopuolelle. Vaikka olisi sellainen tilanne, että näitä olisi yli sen 10% siitä tilan tuottavasta metsämaasta. Toki sitten, jos on sellaisia tiloja, joissa ollaan todella niin kuin monimuotoisuusarvokkailla paikoilla, niin pyrimme myös auttamaan metsänomistajaa löytämään erilaisia tukikeinoja, esimerkiksi Metso-ohjelman tai jonkun muun toimijan kautta, niin että saisi myös rahoitusta näiden kohteiden suojeluun. Ja tietyin kriteerein nämä jo suojellut alueet voidaan laskea mukaan. Se on niin kuin yleisesti juuri näin, että esimerkiksi jos on Metso-ohjelman kohteita, ne voidaan laskea mukaan. Jopa valtiolle myydyt kohteet, 5 vuoden aikaikkunalla myydyt kohteet voidaan laskea mukaan. Mutta tämä on tietysti aivan avainasemassa siinä, että meidän metsäluonnon monimuotoisuus alkaisi voida paremmin. Eli riittävästi suojelualuetta. No, myös totta kai täytyy tunnistaa harvinaiset, vaarantuneet tai uhanalaiset lajit ja turvata ne. Eli tällainen alustava luontokartoitus, kun liittyy sertifikaattiin, on tarpeen tehdä. Näille lajeille on sitten kansallisessa standardissa tarkempaa tietoa. Ja siinä kohtaa, kun metsänomistaja harkitsee liittymistä, niin tämä tulee osaksi sitten sitä aloituspakettia niin sanotusti. Ja ollaan tehty myös linjaus jo aika aikaisessa vaiheessa, että hakkuut ei ole sallittuja lintujen pesimäaikaan siinä ydinaikana. Ja nämä ajankohdat määräytyy myös sit sieltä kansallisen standardin kautta. Ja tämä on myös ollut jonkun verran tapetilla ja
Ja nyt onneksi päädyimme tällaiseen suht tiukkaan kriteeriin tässä. No sitten tuossa oli noita luonnon hyväksi tehtäviä kriteereitä, mutta sitten totta kai on olemassa myös ihmisiä ja heille tärkeitä toimintoja siellä metsässä. Ja tämä kriteeri, että metsänhoito ei saa aiheuttaa haittaa alkuperäiskansoille tai paikallisyhteisöille, niin pyritään nyt ottamaan sitten aika paljon vakavammin tämän standardin kanssa. Ja jos tällaisia kohteita on, jos on erittäin korkea arvo paikallisesti näiden erilaisten monikäyttöarvojen osalta, niin toki silloin nämä on parempi pistää suojeluun kokonaan. Mutta tämä on nyt sitten sitä metsäsuunnitelmakohtaa, jossa näitä asioita tarkastellaan. Siellä on tällainen kysymys oli jo ehkä ennakkoonkin teillä, että pitääkö kaikki metsät sertifioida, niin ei tarvitse, mutta se menee kiinteistötunnuksen mukaan, eli saman kiinteistötunnuksen alla olevat metsäkuviot tulee kyllä kaikki sertifioida kerralla, eli ei voida tehdä sellaista valintaa, että otan tuon ja viereinen kuvio, joka on osa samaa kiinteistöä, niin jää sertifioimatta. Se ei olisi totuudellista eikä reilua. Eli samasta kiinteistöstä tulee sertifioida kaikki kerralla, mutta esimerkiksi jos on metsänomistajalla metsää siellä täällä ympäri Suomea, niin nämähän on ihan erillisiä metsätiloja, jotka sitten voi oman harkinnan mukaan joko kaikki liittää sertifikaattiin tai jättää osan pois. Ja sertifikaatti on voimassa 5 vuotta sen myöntämisestä, eli 5 vuoden päästä tulee tavallaan uusi sellainen alkuevaluointi siitä, että mikä tilanne on. Mutta sehän voi olla aivan suoraviivainen auditoinnin tyyppinen toimenpide, joka sitten vaan jatkaa sertifikaattia siitä eteenpäin. Tosiaan siinä vaiheessa, kun lähdetään harkitsemaan mukaan liittymistä, niin tämä metsäsuunnitelma yleensäkin täytyy katsoa aika tarkkaan läpi, tietenkin näiden kriteereiden pohjalta mahdollisesti päivittää, käydä ehkä maastossa katsomassa ja ainakin käydä maastossa katsomassa näitä luontoarvoja, että sieltä arvokkaimmat paikat löytyy ja mahdolliset lajihavainnot tehdään riittävällä tarkkuudella. Muutoin ollaan ihan tavanomaisessa niin kuin metsänhoidossa, että ihan tavallinen kirjanpito riittää esimerkiksi siellä puukaupasta tehdessä. Ja sitten tällainen on hyvä tietää, että nämä korkean suojeluarvon alueet ja suojelualueet ylipäätään on yleistä tietoa, niiden sijainnit. Tämä on ihan läpinäkyvyysasia, että pystytään oikeasti tarkastelemaan, että myös mitkä on niitä alueita, jotka jäävät käsittelyjen ulkopuolelle, miten niihin on päädytty. Toki, jos ne on sellaisia alueita, joissa on todella korkeita luontoarvoja ja siellä on jotain tosi harvinaista, joka tuhoutuisi, jos kaikki bongarit sinne ryntäisivät, niin sitten on ihan perusteltua pitää joidenkin alueiden sijaintitiedot salattuina. Seuraava kysymys onkin sitten, että kiinnostaisiko liittyä pilottivaiheeseen. Se on tässä nyt meillä juuri alkanut tässä syksyllä 2025 ja kestää koko ensi vuoden todennäköisesti. Eli ollaan tällaisessa pilottivaiheessa, jossa testataan asioita ja vielä viimeistellään Suomen kansallinen standardi tässä tämän syksyn aikana, hyväksytään se ja sitten lähdetään kunnolla toimintaan ensi vuoden aikana, kun meidän auditointiyksikkökin valmistuu, saadaan koulutettua ensimmäiset auditoijat. Mutta sitä ennen on jo siis mahdollista liittyä tällainen pilottivaiheeseen, vaikka auditointiyksikkö on vielä hieman vaiheessa. Ja tässä on tosiaan vähän niitä vaatimuksia, mitä sanoinkin jo, eli metsäsuunnitelman päivitys ja luontokartoitus. Ja muita kuluja ei tässä kohtaa ole, eli jos liityt mukaan pilottivaiheen aikana, niin tarjoamme tämän ensimmäisen auditoinninkin sulle ilmaiseksi. Ja
suositellaan toki metsänomistajille tätä ryhmäsertifiointimahdollisuutta. Se on aina yksinkertaisempi, helpompi tapa metsänomistajille. Ja silloin, jos puukauppaa et tässä pilottivaiheen aikana tule tekemään, niin voit erota siitä sertifikaatista ihan missä tahansa pilottivaiheen aikana, mistä tahansa syystä. Eli tätä voi myös tällä tavalla testata, että miltä se lähtee maistumaan ja miten ne omat maat sinne kriteeristöön ikään kuin taipuu tai miltä ne vaatimukset näyttäisivät. Sitten jos puukauppaa teet ja saat Evercover-puusta toivottavasti kovempaa hintaa, niin oletusaika olisi, että sitoudut sertifikaattiin 10 vuodeksi, mutta jos lähdet sitä ennen pois, niin siitä sitten saattaa tulla pieni sanktio siitä ylimääräisen hinnan, saatat joutua takaisin maksamaan. Eli tämä on nyt tämä sitoutumisen asteet. Sitten jos puu lähtee liikkeelle, niin aletaan olla siinä pisteessä, että meidän täytyy jo pystyä takaamaan sille puun ostajalle, että kyllä tämä metsä todella on tällaisessa hoidossa. Muuten se olisi aika halpaa viherpesua, jos näin emme tekisi. Ja kuinka edetään, niin meillä on tässä vaiheessa nyt 2 toimijaa, jotka tarjoaa tätä ryhmäsertifiointia, eli Suomessa Innofor, ja tuossa on jo suorat yhteystiedot, jos kiinnostaa suoraan olla yhteydessä. Ruotsista vastaavan tyylinen firma Blockhugget, eli heidän kauttaan pääsette saman tien tekemisiin sen ryhmäsertifioijan kanssa. Tai sitten voitte ottaa yhteyttä minuun tai Samuun tai täyttää suoraan tuolla meidän nettisivuilla yhteystiedot sinne pilottivaiheen. Oletko kiinnostunut pilottivaiheesta? Sitten jos tämä on liian raju toimenpide, niin meilläkin on uutiskirje sieltä lähdössä pian ensimmäinen, niin voit myös täpätä itsesi uutiskirjeen tilaajaksi, jos et jo sellainen ole. Ja seurailla asioita, mutta tosiaan tässä ensimmäisen vuoden aikana pilottiin liittyvillä on sitten myös vähän taloudellista etua siitä. Että toivomme vaan, että kaikki tulevat innolla mukaan ja kiitos kuuntelusta. Minä lopetan esitykseni nyt ja lopetan myös tämän jakamisen nyt, heti kun sinne nappiin pääsen tuosta ja annan puheenvuoron suoraan Juusolle, joka on toivottavasti päässyt linjoille tällä välin. Kyllä vain. Kiitos Saija mielenkiintoisesta esityksestä. On Juuso Joona, maanviljelijä ja metsän haltija. Sanotaan näin, omistajuus tuntuu vähän vieraalle. Näin ihmisellä on aikana. Viljellään ja kasvatetaan puuta Etelä-Karjalassa Joutsenossa Tyynylän tilalla. Meillä on tuommoinen 60-70 hehtaaria metsää tässä tilan yhteydessä. Lisäksi on jatkuvan kasvatuksen yhteismetsä Tuohen yksi perustaja ja osakas. Ja Tuohella on sitten metsiä vajaa 1000 hehtaaria ympäri Suomea, mutta tässä Etelä-Karjalassakin muutama 100 ja kannattaa tutustua yhteismetsä Tuohenkin, jos kiinnostaa niin kuin yhteismetsätoiminta. Seuraavassa ajattelin näyttää kuvia meidän tuoreilta hakkuilta ja kertoa vähän miltä ne näytti ja sitten Saijakin voi kommentoida miten ne soveltuisi sertifikaattiin. En ole vielä mukana, mutta olen tuosta pilottivaiheesta kyllä ehdottomasti kiinnostunut jatkossa. Tällä hetkellä meidän metsät kuuluu FSC-sertifikaattiin. Siitä on pieni lisä saatu, se on reilun euron kuutio. Se FSC-lisä meillä ei aiheuttanut minkäänlaisia niin kuin lisätoimenpiteitä metsissä. Että meillä on suojeltua yli 1/4 pinta-alasta tai suojelussa tai ympäristökorvauksen piirissä. Ja jatkuva kasvatus sitten sopii muutenkin siihen erinomaisesti, mutta vielähän se lisäarvo hieman vähäinen on suhteessa kaikkea siihen hyötyyn ja laatuun, mitä me tuotetaan. Meidän metsät Tyynylän tilalla on hyvinkin rehevillä maapohjilla. Ne on
lähes kokonaan kuusivaltaisia, mutta kuitenkin sekametsiä tai siihen suuntaan meneviä. Historia on semmoinen, että meillä on valtaosa metsistä 50-luvulla sotakorvausten vuoksi varmaankin niin avohakattu ja sen jälkeen istutettu. Jonkun verran on metsälöitä, joita ei ole käsittääkseni avohakattu silloin eikä istuttu. Ne on niin kuin luontaisesti kehittynyt ja niitä on myöskin aina isäntien toimesta niin yläharvennettu, vaikkei silloin ole välttämättä jatkuvasta kasvatuksesta tiedetty, mutta se on niin järkeenkäypää ollut jo silloin. Ja näin ollen meidän metsät on, voidaan sanoa, että jossain määrin siirtymävaiheessa ja Saija saakin varautua vastaamaan siihen, että kuvien jälkeen, että miten nämä, menisikö ne suoraan sertifikaattiin vai vaatiiko siirtymävaiheen tilanteen. Ja nyt ekana kuva pari oikeastaan siitä, että millä metsä näyttää ennen ja jälkeen jatkuvan kasvatuksen hakkuun. Tässä on kyseessä kuvio, joka on hakattu kertaalleen tuossa 15 vuotta sitten ja nyt sitten viime kesänä toisen kerran. Nyt vähän niin kuin rupeaa olla jo vakiintumaan päin se tilanne. Ja nyt sitten hakkuun jälkeen niin se näyttää tälle. Eli ainut ero oikeastaan, minkä kuvasta huomaat, että on syntynyt tukkipinoja tien varteen. Eli maisemassa ei niin kuin muutosta. Ja tätä nyt selittää tietysti myös se, että vaikka tuolta on lähtenyt noin kolmannes, noin reilu 100 kuutiota puuta pois, niin aina peltojen reunalle jätetään suojaisa vyöhyke estämään sitten tuulituhoja tai muita niin kuin radikaalia pinnilmistomuutoksia siinä metsäkuviolla. Tässä on kuva hakkuusta. Nyt on just tämmöisiä siirtymävaiheen kohteita, mitkä on niin kuin mielenkiintoisia lähteä tekemään jatkuvaa kasvatusta. Ne ei ole mitenkään mahdottomia, mutta siellä korostuu se niin kuin, laadun harventaminen. Ja jos suunnilleen tavoite on, että poistetaan 2-3 tukin kuusia ja kaikki havupuut ja lehtipuut pyritään jättämään, niin se on se suurin ohjaava tekijä. Ja näin pyritään saamaan sitä lehtipuuta ja sekapuustoa lopulta aikaiseksi. Ja nyt niin kuin tässä nykytilanteessa metsänomistaja ja jatkuvan kasvatuksen harjoittaja ei tyydytä se, että kaikilla puulla on sama hinta, vaikka lähtökohtaisesti tuotetaan parempaa laatua ja tuotetaan ympäristöhyötyä. Yleensä se hinta on jopa siis heikompi kuin päätehakkuilla, mikä on keinotekoista sinänsä, että ei ne jatkuvan kasvatuksen hakkuukulut ole suuremmat oikeastaan, koska sen moton kouran läpi menee enemmän niin kuin arvoa, euroja tunnissa kuin monestikin päätehakkuulla, jossa myös pieniä puita sitten hakataan. Tässä on toinen kuvapari tämmöisestä metsästä, joka on meille tullut vähän myöhemmin ja se on aikanaan alaharvennettu melko huonosti. Sanotaan, että sinne oli jäänyt paljon niin kuin laatuvikasta puuta kaksioksasta tai kaksilatvasta ja poikaoksasta ja kierroa. Ja nyt se parani niin kuin merkittävästi tämän sitten käsittelyn jälkeen. Ja tämä onkin nyt ollut tähän asti se niin kuin voitava taktiikka metsänomistajalle, kun tukista nyt on saanut sitten saman hinnan riippumatta laadusta, niin on kannattanut tehdä hyvin niin kuin laatupainotteisia hakkuita. Eli se, että poistaa sitä vähän huonompilaatuista tukkia ja jättää niin kuin kehittymään, niin kuin tässä kuvassa näkyy, niin hyvälaatuista suoraa runkoa, mikä vielä kasvaa sitä arvoa merkittävästi. Ja näin voidaan sitten kasvattaa sitä seuraavaa tuloa, etenkin nyt, kun sitten sertifikaatti mahdollistaa suuremman arvollisen ja paremman hinnan sille puulle. Tässä vielä viime kevään olosuhteista, kun maa ei käytännössä ollut jäässä, ja nyt meillä täällä Etelä-Karjalassa on sama tilanne, että on tullut 10 senttiä lunta, maa on täysin sula ja märkä. Ja vaikka olen talven ja lumen ystävä, niin en toivo, että nämä lumet jää, vaan toivon, että nämä sulasi ja maa jäätys, jotta sitten
olisi paremmat korjuolosuhteet, ja myöskin se on suurin tai merkittävin savimaan muokkaaja toi routa täällä, niin toivon, että se tapahtuu, mutta mitä tehdä, jos ei, niin silloin havutetaan ajouria, eli puidaan niitä runkoja tuohon uralle, joka suojaa sitten jäljellä puuston juuria. Ja täytyy kiittää motokuskeja ammattitaidosta. Tässä meidän hakkuissa on erittäin ammattitaidosta sakkia ollut ja motivoitunutta. Tämän alaharvennuksen jälkeisen yläharvennuksen kohteella niin kuski sanoi, että oli hieman pääjumissa sen päivän jälkeen, että oli niin vaikeaa se tekeminen, mutta sitten kun hän pääsi siihen kohteelle, missä oli jo tehty yksi yläharvennus, että se oli erittäin helppoa ja selkeää poimia niitä isoja puita, ja siinä pystyi hyvin miettimään, että mitä sitten seuraavalla kerralla hakataan. Jälleen kuvaa näistä. Tässä on toinen leimikko, missä on sitten taas nähdään hienosti tämä alikasvuksen kehitys, eli ei oikein voi estää sitä kuusen tulemista näillä meidän mailla sinne alle. Eli tässä on nyt annettu hyvät lähdöt noille runsaille taimille tällä yläharvennuksella, ja päälle on jäänyt sitten jälleen hyvälaatuinen puusto kasvamaan, ja kaikki, niin kuin muutamat lehtipuut tuolla näkyy ja männyt, niin on sitten jätetty kohteelle, jotta ne sitten siemetäisi lisää, ja niitä mäntyjäkin ajourille pystyy syntymään, kun siellä on paloa riittävästi. Ja puun laatua ei voi korostaa liikaa. Tuossa näkyy niin kuin tukkipinot ja taitaa olla sorvipino tuo järempi. Eli tukkiprosentit näissä yläharvennuksissa on liikkunut meillä siellä 70-80% välillä, mikä on siis hyvin korkea. Ja nyt meillä on tehty jo 2 yläharvennusta noin 10 hehtaarin alalla, niin se on säilynyt siinä samoissa. Eli ei se mitenkään räsiköksi metsä jää tai että siinä syödään pääomia, niin kuin jotkut sanoo, vaan päinvastoin se tuottaa niin kuin entistä korkeampaa laatua aina seuraavilla kerroilla, kun jäljellä jäävä puusto on hyvälaatuista. Ja nyt tietenkin toivoisin, että myös tälle laatupuulle tulisi sitten hintaa, että ei maksettaisi vain kuutioista, vaan puun tiheydestä, ja onpa tutkimuksia siitäkin, että semmoinen tiheä syiden puu on parempaa raaka-ainetta sellulle, ei pelkästään niin kuin sahatavaraksi. Ja nuo motokuskit sanoo tuolla kentällä, että monistakaan kasvatusmetsiköistä, kuusikoista, jos niitä on niin sanotusti liian hyvin hoidettu, niin niistä ei kunnon tukkia saa, ja se tukkiprosentti on hyvin alhainen. Koskee sekä kuusikoita että männiköitä. Eli sen puun täytyy kehittyä alussa hitaasti ja varjossa tai suojassa mieluummin, ja nostaa siltä vasta oksa rajaa ylemmäs ja runkoa saada suoraksi, jolloin siitä voisit kehittyä hyvälaatuinen puu loppujen lopuksi. Ja nyt näen, se laatuhintakin meille tulee myöhemmin tai ennemmin, koska meille siis se laatupuu rupeaa loppumaan tästä maasta, ja sille on kuitenkin käyttäjiä haluja, niin se varmasti on tulevaisuutta. Ja sertifikaatilla on suuri tarve. Olen kuullut eurooppalaisilta puunkäyttäjiltä, suurilta ostajilta, että sille on kysyntää. Halutaan siis nimenomaan avohakkuupuuta ja niitä hyötyjä, joita sitten syntyy tässä ohella. Naapuri teki, tämä oli hauska lähtötilanne, että naapuri teki aukon, ja me tehtiin yläharvennus, lähtötilanne samanlaiset metsiköt, ja tuolla näkyy tuon naapurin aukollekin se syy, eli siellä oli ehkä 5 kirjanpainajaa syömään runkoa, ja siellä sitten hakattiin niin kuin aika iso määrä myös kuitupuuta tai kuiturunkoja ja yhden tukin puita, joiden arvokasvu olisi ollut niin kuin seuraavan 10 vuoden aikana varmaan useita 10%, eli siinä niin kuin per hehtaari niin hävittiin tuhansia euroja, niin vaikea niin kuin itse omilla matikan opella ymmärtää tuota ratkaisua. Enkä siinä nyt metsänomistaja suorasti syytä, vaan ehkä jotain muuta rakenteellista tahoa. Mutta hauska nähdä, miten nuo kehittyy, ja muuten kun tuossa eikin puhu tuosta maaperän hiilivaraston muutoksesta, ja nimenomaan se, että se on syy
näiden metsänielujen pienenemiselle, niin on tehty naapurin kanssa hyvässä yhteistyössä niin näille kuvioille maaperän hiilivaraston mittaukset viime kesänä, että saatiin se lähtötilanne selville, ja nyt seurataan sitten toivottavasti 10 vuosia tästä eteenpäin, että kuinka se kehittyy. Tutkimusten mukaan tuo aukko on sitten päästölähde seuraavat 30 vuotta, eikä se oikeastaan koskaan sitten tule saavuttaa sitä samaa hiilivarastoa, mikä siinä oli ennen sitä hakkuuta. Toivottavasti saadaan vähän keskustelua ja kysymyksiä, mutta ihan ekana heitän pallon takaisin oikeastaan Saijalle, että miten tämä siirtymävaihe, niin kuin, mille nämä meidän metsät näyttää siinä mielessä, että meneekö nämä suoraan vai onko nämä siirtymävaiheen metsiä? Samullakin voi olla tähän ehkä mielipide, mutta kyllä mun silmään nämä menee sertifikaattiin ihan suoraan. Siellä tietenkin nämä sanotaan monilajisuus, puulajisuhteet on valitettavan yksipuolista ja se ei johdu teidän toimistanne, vaan niistä aikaisemmista alaharvennustoimista, mutta tämä jo näyttää sen, että kaikki se, mitä siellä mahdollisesti on, isommat haavat, tuossakin kuvassa toi haapa ja koivurungot, ne vähäiset, niin ne on säästetty, eli ihan oikein tavallaan meidän sertifikaatin näkökulmasta on toimittu, että siellä, missä yhtään on mahdollisuutta, niin säästetään, ja sieltä alikasvuksesta se sitten lähtee monipuolistumaan hiljalleen. Mutta että nämä hakkuujäljet on oikein hyviä. Näen jopa itse, vaikka en ole edes metsänhoitaja, että on laadukasta puuta pystyssä, ja tämä, minkälainen tämä korjuujälki on, niin on kyllä oikein hyvän näköistä, että en näe minkään näköistä estettä tuohon sertifikaattiin. Ja siinä ikään kuin, kun siitä sitten lähdetään keskustelemaan, niin siinä tietenkin käydään läpi myös se ikään kuin sen metsänomistajan omat tavoitteet. Ja myös toi kuulosti todella hyvältä, että teillä on noin reilusti heittämällä täyttyy myös meidän suojelupinta-alavaatimukset, että sielläkään niin kuin kirkkain pistein läpi vaan. Ja toi oli hyvä, että mainitsit tämän kiinnostuksen tuolta Keski-Euroopasta, että se pitää ihan paikkansa, että tälle puulle se ostajakunta todennäköisesti löytyy sitten, saattaa löytyä ainakin alkuun vähän kauempaa, mutta on myös ihan isoja arvokkaita yrityksiä, vaikkapa huonekaluvalmistajia, jotka on hyvin kiinnostuneita tällaisesta puusta. Ja ehkä se vielä kannattaa mainita tässä, että alkuun pääsee meillä on niin kuin 2 tapaa tätä puuta tuottaa tässä sertifikaatissa. Puhutaan termeillä direct timber ja sitten matching timber. Ja tämä direct timber on se, mihin tietysti pitkällä aikavälillä kaikki haluavat tähdätä. Eli juuri nämä rungot nyt vaikkapa tästä kuvasta, mitkä näkyvät, niin menisivät suoraan sinne puun ostajalle. Eli ne olisivat nimenomaan juuri niitä samoja puita, jotka tämä ostaja on halunnut. Ja tässä nimenomaan se tiheäsyisyys saattaa ja se laatu tulla siihen todellakin merkittäväksi, että ostajafirma saattaa todella haluta maksaa siitä, että se on nimenomaan juuri ne tietyt puuyksilöt. Ja sitten toisaalta, jotta päästään vauhtiin, koska nämä on tietysti kalliita toimitusketjuja, kaikki ymmärtää sen, että lähdetään tiettyjä puita niin kuin seuraamaan tuolla läpi Suomenmaan kuljettelemaan, niin tämä matching timber toimii samalla tavalla, ikään kuin vihreä sähkö toimii, että lupaamme tälle puun ostajalle, että saman verran kun hän puuta hankkii, niin tällä sertifikaatilla niin tullaan sitten metsää hoitamaan, että saman verran ne hakkuut tuottavat sitten, vaikka se itse puuaines saattaisi tulla sitten jostain muusta puuerästä. Ja tässä on nämä vaihtoehdot, joilla me lähdetään operoimaan. Ja tosi mielenkiintoista katsoa. Mehän ei sertifikaatin tarjoajana voida sinänsä määrittää puun hintaa, että se tulee sitten sieltä markkinoilta ja siitä kysynnästä todennäköisesti lähtemään, mutta kovasti todella toivotaan, että tämä, mitä ollaan kuultu tästä kysynnästä, niin pitää paikkansa ja siitä ollaan myös valmiita maksamaan.
Ja idea onkin, että jos se on sitä korkean jalostusarvon tuotetta, niin jossain tonnien arvoisessa Artekin pöydässä, niin se puun raaka-aineen hinnan lisä niin alkaa tuntua aika pieneltä, vaikka se olisi merkittävästikin korkeampi kuin tuo nykyinen FSC:n hinnan lisä olisi. Tämä olisi se logiikka, millä meidän mielestä tämä homma pitäisi toimia, mutta kiitos, tosi hyviä kuvia, kyllä tämä konkretisoi todella paljon. Minultakin on kysytty jatkuvan kasvatuksen puuta, mutta toimijat ovat olleet sellainen pieniä, että on ollut niin kuin, tai sanotaan, että keskisuuria, että vaikea niihin vielä vastata tällä hetkellä. Suoraan on kyllä myynyt puuta joillekin käyttäjille. Viimeksi tänään oli yksi keskustelu, missä olisi haluttu niin kuin jatkuvan kasvatuksen puusta tehtyä vaneria. Ja se nyt vaatii jo pitemmän jalostusketjun. Tuolla chatissa kysyttiin, että vaurioituuko alikasvatus kuinka pahasti yläharvennuksia tehdessä. No, ei se vaurioitu sen paremmin kuin alaharvennuksiakaan tehdessä, mutta yleensä sitä on niin runsaasti, niin kuin tässä kuvassa nähdään, että sillä on vähän niin kuin varaakin osa siitä vaurioitua. Ja sitten kuski pyrkii kaatamaan sen puun ajouralle useimmiten, aina jos pystyy, jolloin se saa myös puitua sitä kasvitähdettä tai oksia siihen suojaksi. Eli vaurioituu, mutta sitä ei välttämättä haittaa niin paljon, koska siihen on myös varaa jonkun verran. Ja sitten jos taas ollaan, niin kuin, nämä esimerkit on nyt tämmöistä vähän niin kuin omassa mielessä siirtymävaiheen metsistä, kun ollaan niin kuin vakiintuneessa IK-metsissä, niin se on selkeämpää ja on ehkä helpompaakin sitten suojella niitä säästettäviä taimia. Kiitos. Kiitos Juuso. Olipa inspiroivaa nähdä ihan käytännössä, että miten tällaisia jatkuvan kasvatukseen tähtääviä siirtymähakkuita on tehty. Ja kiitos Saija erittäin selkeästä tämän metsänhoidon standardin ja kriteerien läpikäynnistä.